Perkele, mitä? Juu, mä oon sitten toisen valituksen tästä pizzasta, että tää oli aika paha makus. No perkele vittu, kun mä tiedän. Ei, siis se jälkimaku oli vaan hirveen makusta, mä tykän oikein se tomaattikastikkeesta, musta oli kuiva muutenkin. Voin mä saada rahat takas. No, vie vittu nuo entiset tuossa ensin. Joo, mä luulen, että tää kuluttaa palvelu, eikä mikään kuluttaja ei palvelu. Että miten tos auttaa? Miten vaikeeta antaa mulle rahat takas, mä tykän tästä pizzasta? Mun mielestä on ihan paskaa suoraan sanottuna. Joo. Niin varoituksia paketti, että saattaa olla pahan makuinen tai saattaa maistua erittäin paskalta. Perkele, että sinä mene saatanan runkkari! Niin enkin tietäis niinku varoa tämmösiä tuotteita, mitkä maistuu ihan hirveet. Ja niinku, mitä tekee mainostaa tämmöset herkullisen näköiset pizzaa tässä kannessa, jossa maistuu ihan hirveen pahalta? Haista vittu! Enä saattaa haista vittu, iso mies! Niin. Ei joku muutama risu usko nyt! Joo, mutta tää on oikeestaan suoraan, että sä oot ihan paskaa tää pizza. Ja tätä oikein hyväksi muutenkaan voi saada. Kuule kyrpä, minäkin oon tehnyt vartiomies hommia. Joo, no ihan varmasti ota yhteyttä sen tehtävän. Mä kerron suoraan tasan tarkkaan, miten nää pizzat, minkä makuisin nää pizzat on ja mitä paskoja nää on. Ilman kun on haukkunut näitä päivä. Ja varmaan soita sinne. Voit olla ihan varma siitä, että haista vittu! Meidän rahat ihan hukkaa tässä näin. Haista vittu!